No niin, pitkästä aikaa. Jatketaanpa siis tätä metallikädet, vai mikä helvettile olikaan, pelailua. Näköjään jäätiin tähän isomahepu ohjaksiin viimeksi. Täällähän tää homma näyttääkin sujuvan. Se tää vois aina olla näin helppo. No, osuu nyt siihen. Jumalauta. Sieltä viittii vielä. Saatanan natsit. Ammuskella. Vieläkö on joku? Ei. Jaha, siellähän on tommonen helvetin tankki. Sehän pistää kampoa. Jumalauta. Mitä helvettiä, kuolemme saatan. Tälle helttiä. No mistä vitusta? Onko sillä toinen? No niinpä tietenkin. Siellä saatan. Mutta missä on mulle helppiä? Apua. Tässä on tässä saatanan jukkuja. Paskiasi. Josta pikkuhiljaa alkaa löytyä sitä helaa. Lähtee kohta henki. Ai. Mitä ampuko? Nyt näyttää kyllä aika heikolta tää mun meno. Siellä vielä. Kyllä nyt saatana kuoli. Meni ja se sitten kuolemaan tietenkin. Kaikesta huolimatta. Tästä kohmeluista pelaamista tahot tulla oikein mitään. No, mistähän helvetistä näitä tulee yhtäkkiä tänne taaksekin? Let's kill everybody again. And again.
Jokainen voisi kuolla. No ei. No nyt. Sitkeitä paskahousuja on nämä. Vieläkö ne on elossa? No ei nyt jumalauta. Kiva tää 3 FPS, vaan mitä lii. Pientä lisähaastetta. Eikö nää vois saatana kuolla? Vittu mä se sitkaita kyllä on. Siellä. Käynyt ollenkaan. Sitä otan piilossa. Mitä vittu tää nyt homma? Ahaa, täällä voi hyppiä näinkin. Kivaa tietää. Äläpäs nyt töki. On muutenkin niin ihana helppoa. Si. Missä onkaan tankki? Siellähän se. Aseta kuoli tykkimiehtä. Kuoli. Ei, en tahdo teitä. Eikä voi kuolla. Näitä sinkomiehiä. Kuitenkin tulee joku vielä takapäin. Ei vittu. Ja siihen.
kone olisi loppu kaikki. Onko tuolla vielä joku? No, tietenkin. Voisitko osua siihen? Mä nyt pääsen tästä. En näköjään, tulee näitä vittupäitä. Selvittiin. Jopa. Mousers, Mouser. Vaan mitä lie. Paska. No voihan vittu. Sinne joutu häkkiin, saatana. Onks tää eka bossi? Kiva kun tää alkaa. Onks tää ampu tonne suuhun vai? Oi saatana, sehän käy päälle. Mitä tää niinku haluu? Naattia. No niin. Vittu kun panoksetkin loppuu. Aha, mulla oli tää singukin. No. Mitäs? Vittua tämä nyt tekee. Suu auki. No, vieläkö lentäs sinne? Ei! Nyt! Mä hakee... Naatit loppuu ennen kuin mä saan tää... Tapettua! Ai! Älä tapa! Kiltti! Kiitos! Tähän auta yhteyttä tää lagi! Mihin tää tähtäilee? Jumalauta. Osu nyt saatana sinne. Noin. Ja ohi. Voi vittujen kevät. Ei! Miksi? Julma maailma. Olet minut hyljännyt tänne. Vittupäiden keskellä. Noniin. Suu auki. Ota annoksesi. Ai saatana, kun se käy päälle. Oh. Siihen. Vittu, tänne tulee näitä jutkupaskiaisia vielä. Älä nyt saatana tapa. No ammo. Mutta sitä sahalla. Ei. Vittu, siellä on helaa. Ota sitä. Kato, tää vois kuolla. Ei. Vittu, tää osaa olla vaikee.
Ei, vielä näitä. Ja tätä... Miten vitussa? Vois itäs tuo saatanan paskahousu kuolla, niin vittu. Antaa mulle sitä helaa. Et vittu tapaa mua. Kaikista kotona loppu paukut. Ei saatana. Joko nyt? Anna sen olla viimeinen. Ei. Heitä se sinne. Voisitko mennä sinne? Ei nyt vittu menee. Mitä? Mistä? Miten vitulla? Mitähän helvettiä? Miten vitussa mä mukaan kuoli? Sinne vois noin helposti mennä. Aina. Ei nyt vittu saatana. Onneksi tappanut ite. Millähän tätä nyt ammuskelisi? Voi vitun mulkvisti. Sehän lensi sinne niinku piti. Taas näitä. Eikä helaa. Ei sitten millään. Siellä on sitä helttiä, mutta kun ne tappaa, mutta... Siellä olisi kans. Älä tapa. Älä saatana tapa. Mitä vittu tää ase? Ai niin, tää kuumuu tosiaan. Nyt kuole. Yes. Huhhuh. Sehän tulee ihan... Tulee ihan kohmelosella hikipinta. Ja se oli joku vitun zombibotti. Kiva olon ukkeli. No, lataappa nyt. With my bad joints, I'll never make it past those guards, so... You go on ahead, and if you don't get blasted apart, maybe I'll give it a shot. The nerves of steel, huh? Listen, why don't you just bail back to Droid Town and join up with the Rebels? Tell them you're with me. All right, good plan. Tell you what, Glitch, you take this rift gun. It's really just weighing me down anyway. Thanks, Glitch. No niin. Sitten. Ku helvetin aavikko.
Miinakenttä. Ei tästä saa. Sitten tuohon mukaan päästä. Näköjään. Ei. Eikä tällä ole mitään tehokkaampaa. Pelleillä. Loppu se pelleillä. No, juoskaa nyt sitten siihen. Saatana. Älä innokkaasti hypiin tänne. Hmm. Pääseks tähän tykki? Teinkö mä tällä? Näköjään. No, vieläkö sinne jäi kun elo? Saatana. Syölläkin. Miettiä, oliko tämä ihan hyvä veto mennä tähän tykkiin. Hengissä selvittiin kuitenkin. Mikä vittu siellä on? Apua. Alkaa pelottaa. Vitun sipuli nöyhtä kuole. Ei saatana. Ei ollutkaan niin easy. Ja ei ku uudestaan. Tuhlannut liiaksikin asti. No olisin mä voinut tulla tykillä tietenkin ampua sitä isompaakin, mutta olisiko se sitten käynyt päälle. Katsotaan. No voi nyt vittu! Miks se toinenkin? Ei.
Ja ei ku uusta, taas. Piilossa. No ei se sitten kuole. Mä oon ohimmissa tuolla. Intruder alert! Noi. Rupee onnistuu. Hyvä, juokse sinne päin. Just noin. Sinäkin kuoli. Siellä vielä. Et mene sinne tykki. Tapaan tuommoista mistit. Mitä se sanoo? Fuck me, fuck me. Kyllä kuulee ihan omia. Tulisikohan se tuota ihan noin vaan? En usko. Millä mä tapaan sen? Sillä näitä naatteja nyt sinne niin saatavasti. Älä vittu ittees ammu! Ei! Joku olen itse! Oi palli, miksi? Jos ei nyt onnistu, niin mä lopetan tähän. Voisin noin kyllä ampua täältä asti. Paas. Ihan tuonne asti. No, suhasin. Titanssi. Vähän vitun titanssi. Ihan liian vähän niitä panoksia. Siitä ei osu mihinkään.
tuokin tuota kivasti hengiltä. Eikö mukaan osu? Se oli tuolla piilossa. Siellä. No missä niitä juoksentelijoita vaan. No, nyt pois sieltä. Nyt on vähän semmonen tilanne, että helttiä olisi kiva löytää jostakin. Onpas vaan tällä ensin. Ei saatana, kun se tekee noin vitusti damaa. Pakene tuommosia homoja. Anna helttiä. No elä anna. Kiittää. Kiittää niin saatanasti. Voisikohan sitä vaan väistellä? Vittu se nyt meni. Tuolla. Oi saatana. Ei tää nyt ihan mennyt putkeen taas. Voi vittujen kevät. Ei saatana, se kyllä tappaa mikettä. No. Mennään sitten kuolemaan, saatana. Vitun paska. Ei tästä tuu mitään. Saatatko jatkaa sitten joskus myöhemmin. No. Tää oli tämmönen pelailu tällä kertaa. Toivotaan, että ensi kerralla onnistuu tämä pelaaminenkin jotenkin. Joo.